No niin, otetaan ihan lyhyt video tästä autosta. Täällä on kauhea tuuli, et en tiedä kuuluuko puhe, mutta joo, sellainen se auto on. Tosi hyvässä maalissa, hyvä maalipinta ja muutenkin todella hyvä kuntoinen auto, että ei siinä mitään vikoja ole, että sen takia myynnissä olisi. Moottori käy hyvin ja erittäin ruosteeton yksilö. Ei ole alustassa, ei maalipinnassa, ei moottorissa, ei missään ruosteita. Ja hyvät renkaat, hyvät vanteet. No niin, katsotaan. Täällä on tää konehuone. Ei ole mitään semmoista tikkua, että pysyisi konepelti pystyssä. Siinä on noin kaasujouset. Siinä on moottori. V6 ja erittäin hyvin käy. Kuunnelkaapas tätä. Ei ole mitään ylimääräisiä ääniä. Ja toi on just toi moniurahihna niin vaihdettu uuteen. Ja sit toi laturikin on tuossa muutama vuosi sitten vaihdettu uuteen. Ja erittäin hyvin hyrrää. Ja kontti. Iso kontti on näissä. Takapenkit menee alas. Saa vielä isommaksi ton tilan. Aikuinenkin pystyy istumaan ihan hyvin täällä, jalkatilaa ja päätilaa. No, päätilaa mulla ei hirveästi ole enää, kun mulla on ollut pitkä selkä, mutta kuitenkin aikuinen pystyy istumaan.